No niin, tässä sitä taas ollaan. Jakso numero 5 ja tänään onkin mielenkiintoinen vieras meillä täällä, Mikko Veke Viitanen. Tervetuloa. Kiitos. Tuossa reilu viikko sitten saatiin JP-haastattelu ulos. Ihan mukavasti tuli silleen jo katselu- ja kuuntelukertoja tonne. Ja palautetta on tullut ihan hyvin, mutta ei keskitytä nyt näihin asioihin, vaan mennään suoraan asiaan, jos Mikolla sattuu olemaan kiire. Niin mistäs me, Heikki, aloitetaan hiilostaminen? No siitä aloitetaan tuossa ehdottomasti. Sähän avasti teille tänään toiminimeen ja mun mielestä nimi oli erittäin hyvä. Se oli Hoki Jokinen. Mä niin kuin dikkasin siitä, että sä oot tästä lähtien tärkeä asia, sä oot Hoki Jokinen. Eli Hoki Jokisen kanssa tuossa ja lähdetään tätä ohjelmaa nyt viemään tässä eteenpäin. Ja tervetuloa Mikko munkin puolesta tässä. Ja joo, no periaatteessa me meinattiin silleen tehdä tästä näin, kun me ollaan tänään kuulettu kyllä se keskisuomalaisen haastattelu, mikä oli, ja me ei mielellä lähetä tässä keskustelemaan niistä pelaajista eikä missään, mutta kun me aika, sanotaan silleen, että aika harvalle tuolla jäähallilla ihan varmasti on aika tuntematon käsite, että mitä tekee esimerkiksi urheilutoimijohtaja, ja minkälainen peliuraa tausta sulla on ja muuta, ja mitä sun hommiin niin kuin yleisesti ottaen kuuluu, ja miten esimerkiksi se, että kun lähdetään pelaajaa valitsemaan, niin jos käydään, mitä tämmöisestä asiasta voitaisiin sitten jutella, ja sitten vaikka joskus toukokuussa ottaa se toinen jakso, kun se nimet on siis paperissa olemassa, niin sitten voidaan spekuloimaan, että minkä takia tuo palkattiin ja minkä takia tuo palkattiin. Käy. No niin, hyvä. Mahtavaa. Joo, nyt on tiistaina pelattiin viimeinen matsi, Kalpa vastaan Jyppi. Hieno voitto tuli sieltä, mikä oli mukavaa, niin tämä loppukausi Jypiltä meni hienosti. Saatiin hyviä päänahkuja sieltä kairattua. Mitkä sulla on päällimmäiset fiilikset nyt, kun kausi on paketoitu Jypin osalta? No siis totta kai niin kuin tulos on aina pettymys. Ja tai aina pettymys, ei sitä nyt noin voi sanoa, mutta siis tuloksellisesti se, mitä lähdettiin hakekaudelta, niin ei saatu sitä ja sitten ammattilaisurheilussa se tarkoittaa sitä, että pitää olla pettynyt siihen tulokseen ja sitten arvioida sitä, että minkä takia siihen lopputulokseen ollaan päästy, että se ei niin kuin täyttänyt tavoitteita. Ja totta kai ehkä nykypäivänä niin tässä työnkuvassa niin se kauden tämmöinen henkinen polku menee vähän eri lailla kuin pelaajilla. Että mä luulen, että pelaajat on jo tässä vaiheessa jo viikkoon, niin ehkä surut on pyyhitty pois mielistä monella eri keinoin, mutta sitten taas tällä toimiston puolella niin työt jatkuu ja mietitään sitten tulevaa ja samalla vähän arvioidaan sitä, että mikä siinä meni pieleen, ettei toistettaisi niitä virheitä. Että se nyt on ehkä se lähtökohta, että on ollut vähän sekavat fiilikset kauden aikana, ollut sekavat fiilikset vähän sen viimeisen pelin jälkeenkin. Kyllä. Onko Heikillä tähän lisättävää tai kysyttävää? No ihan silleen, että nyt tässä on, kun se on pari kautta ollut tässä urheilutoimijohtajana, nämä on ollut melko haastavia aikoja tässä, että se on kun holtari tuli tässä, niin käytännössä on tullut kaiken muista, että on nähty korona ja sotaa, niin minkälaiset niin yleinen kuva sulla tällä hetkellä on ja yleinen niin semmoinen sanotaan vointi tämän homman kanssa, että missä mennään, niin kuin, että pystyykö yöt nukkumaan rauhassa ja mikä on tilanne miehellä muuten? No sehän nyt aina vähän, miten jokainen niin kuin työnsä hoitaa ja haluaa tehdä, että eihän nyt voi sitä kieltää, että nämä koronakeissit, mitä nyt on pyörinyt niin kuin joukkueen ympärillä tai puhutaan edellisen kauden niin kuin oikeasti aika tiukasta taloudellisesta tilanteesta, että leikataan koko organisaatiossa palkkoja ja tietää, miten se vaikuttaa ihmisten elämään. Ja, niin olihan ne nyt sinällään ollut haastavia aikoja ja sitten taas toisaalta niin ajatellut, että ehkä ne on semmoisia opinpaikkoja, että pystyy niistäkin hetkistä sitten oppimaan, että kyllähän se yleensä vaan se ihmistä mitataan niissä vaikeissa hetkissä ja ei, se on ollut kyllä eräänlainen niin kuin kolmivuotinen näytelmä, mitä on saanut olla tässä mukana, että ei ehkä aina ollut ihan semmoista kuin oli ajatellut, mutta monelle sanonut sitä, että Seppä se Jukka sen mulle aika hyvin kiteytti vuorokausi ennen kuin mut nimettiin sitten, tai oli lehdistötilaisuus, että missä kerrottiin, että on tullut Jyppiin uudeksi urheilutoimenjohtajaksi, niin Jukka tokasi mulle puhelimessa, että muista vaan Veke sitten, että huomisen jälkeen sun elämä ei ole koskaan enää entisellä. Ja hän oli kyllä täysin oikeassa siinä, että ei ole kyllä ollut kyllä elämä enää samanlaista kuin mitä se oli ennen tätä pestiä. Mutta toisaalta niin on myös, aina voi miettiä niitä huonoja juttuja, mutta paljon ollut myös niin kuin hienoja tarinoita tässä matkan aikana. Että oli upea katsoa syksyllä Kemelin lentoa ja ollut muitakin kehityskaareja joukkueen parissa. Ja sitten tietysti ei se ihan pelkkää synkkyyttä ole. Jyväskyläläisessä jääkiekossa, että siellä taustalla on kuitenkin hyviä asioita ja lupaavia nuoria jätkiä tulossa lähitulevaisuudessa.
Kyllä. No, sulla on kuitenkin kohtuullisen hyvä pelaajaura tässä, mikä on valmistanut tähän hommaan, että sä niin kuin ymmärrät jääkiekkoa, että sua ei otettu tuosta torilta, Jyväskylän keskustan torilta, niin tämä homma. Niin kerro vähän, mistä se kaikki alkoi? Mistä sä oot kotoisin, milloin sä oot syntynyt? Ihan tämmöiset perusasiat, koska moni ei varmasti tiedä. No siis, vähän on maalta kotosi, maanviljelijäsukuun syntynyt ja no isäni ei ollut maanviljelijä enää ja siis Rajamäeltä lähtösin vähän kylän ulkopuolelta ja koti oli keskellä metsää ja siinä oli isoisä maatila oli ehkä 150 metrin päässä ja faija oli kova urheilumies, mulla oli pari sisarusta ja tykkäs meitä viedä urheilemaan ja vei mua sitten, alkoi viemään vähän ensiksi yleisurheiluun ja sitten jossain vaiheessa niin luokkakaveri houkutteli lätkän pariin ja sitten se jostain se kipinä syntyi. Mä aloitin itse aika myöhään 8-vuotiaana, jos verrataan niin kuin nykypäivän lapsiin, että ainut muistihetki siitä ekoistreeneistä on se, että oli vaan kiitollinen, että oli laidat, kun ei pystynyt pysähtymään millään muulla keinoin, mutta se on niin kuin, tietysti isälle niin kuin, on kyllä niin kuin ikuisesti kiitollinen siitä, että hän oli se ihminen, joka mulle mahdollisti kaiken, että opetti kyllä niin kuin työnteon merkitystä ja että harjoitella pitää urheilussa, jos haluaa saavuttaa työelämässä jotakin, niin töitä pitää tehdä. Ja sitten sieltä jotenkin lähdettiin sitä polkua menee eteenpäin. Käytiin vähän HPK-junioreissa jossakin vaiheessa ja Helsingissä. Ja sitten kun ajattelee, meilläkin oli matkaa 45 minuuttia, 60 minuuttia suuntaansa. Ja Fai oli rakennusalan yrittäjä, pyöritti parhaimmillaan niin kuin useamman 10 ihmisen niin kuin työntekijäporukkaa. Niin kyllä siinä niin kuin, no, muistikuva on se, että faija puhui puhelimessa, kun vei mut treeneihin ja ei sitä koskaan näkynyt reeneissä ja kävi tekemään varmaan jotakin työjuttuja ja tuli takaisin ja puhui puhelimessa taas. Että oli se niinku aika kovaa suorittamista myös vanhemmilta. Ja sitten jossain vaiheessa tuossa 17-vuotiaana niin lähdettiin A-junnuihin jenkkeihin ja sieltä sitten takaisin ja sitten pikkuhiljaa jalkaa liiga oven väliin. Ja taas uusi reissu jenkkeihin sitten farmissa 3 vuotta ja sitten takas Suomeen Lukossa pari kautta ja sitten siirto Jyppiin ja sitten se käytännössä ollaan oltu Jyväskylässä siitä asti ja jossain siinä uran loppuvaiheella sitten innostui niinku urheilusta vähän enemmän ja valmentamisesta ja sitä kautta alkoi opiskella ja aloitti jo opinnot valmentamisesta uran loppuun. Ennen kuin ura oli ehtinyt loppuun ja sitten kun siirtyi junnupuolelle valmennuspäälliköksi heti peliuran jälkeen, niin sitten vielä siinä viimeisteli muutama tutkinnon loppuun. Oliko sulla mikä se oli siinä, kun sehän loppui Ässissä se ura? Kyllä. Oliko sulla silleen, että oliko sulla loukkaantuminen vai oliko se ihan niin kuin suunniteltu, että nyt se tähän loppuu tämä homma, että nyt mulla on niin kuin tämä opinnot on tehty ja muuta, että nyt mä pystyn hyppäämään tästä seuraavaan juttuun, vai miten se uran päättyminen meni sitten? No siis mulla oli tuommoinen suunnitelma. Mä olin 33, kun mä lähdin Poriin ja mulla oli tavoitteena, se oli ihan kirkkaasti mielessä, mä halusin 35-vuotiaaksi asti pelaa ja mä tiesin sen, että ei mulla kroppa niin kuin millään ilmeellä tule kestää pidempään. Ja sitten se mulla oli ollut edellisellä kaudella vähän ton lonkan kanssa ongelmia ja se oli ollut tosi huonossa kunnossa ja se oli tähystymällä saatu takaisin pelikuntoon. Ja taisi olla vielä eka runkosarjapeli Ässien paidassa Jyväskylässä ja 3. erä ja Jonkmani Nolanin kammettiin siellä kulmassa ja kaaduin sen mun vasemman lonkan päälle ja lähti kävelykykyyn sen jälkeen siitä jalasta muutamaksi päiväksi ja sitten mä sain sitä pikkuhiljaa kuntoon, mutta jostain syystä se ei enää sitten kestänyt ja se oli uuden vuoden tienoilla, kun pelasin viimeisen pelin ja sitä koitettiin kuntouttaa, mutta se sitten todettiin, että se on niinku mahdoton tehtävä ja sitten lääkärien suositukset päätettiin lopettaa, että periaatteessa niin kuin vuosi liian aikaisin, mä olin 34, kun hokkarit meni naulaan, mutta se nyt on jokaisella on oma tarinansa, että miten seura loppuu. Kyllä. Miten sitten sä olet käynyt ne koulut siinä ja muuta, niin oliko sulla saman tien sitten se, että nyt niin kuin Jypistä tarjottiin sitä paikkaa, mikä oli tuossa noin siihen valmennuspäällikön juttuun vai miten se? No siis se meni vähän silleen, että mä menin 2013 junnujen mukaan toimintaan. Mun poika aloitti kiekkokoulussa tuossa ja tuli sitten vedettyä aina sunnuntai-aamuisin siellä ja sitten siitä vähän innostui ja meni muistaakseni 01, ne oli silloin D-junioreita, niin aloin heidän kanssaan käymään jäällä silloin tällöin, kun oli aikataulussa tilaa ja sitä kautta alkoi niinku sitä omaa valmentamistaan niinku kehittää. Et sehän on niinku todella niinku nöyryyttävää, tai vetää nöyräksi, kun muistaa vieläkin ekan kerran, kun meni
meni valmentaa sitä kiekkokouluun ja oli kuitenkin ikää vähän päälle 30 ja pelattu lätkää niin kuin ammatikseen toista 10 vuotta ja ajattelin, että kyllähän tässä niin kuin kaikki hoituu. Ja se oli se ensimmäinen reeni siellä minihallissa ja sen jälkeen niin ei ole koskaan kyllä hävettänyt niin paljon, kun tajusin, että ei tästä tule niin kuin yhtään mitään. Tämä pitää niin kuin omaa niin kuin ajattelua kehittää ihan uudelle tasolle, mutta sitten samalla siinä niin kuin tuli se, alkoi kiehtoa se, tämä niinku urheilu ja omien niinku rajojen löytäminen ja miksi niinku meistä kasvaa tietynlaisia, miten me kehitytään ja mitä kaikkia asioita pitää ottaa huomioon. Niin se oli toisaalta sen niinku oman virheen ymmärtäminen, mitä niinku pitää niinku tehdä, niin oli semmoinen kimmoke itselle, että alkoi semmoinen, sanotaanko, tietynlainen etsintä siitä, että miten näitä asioita voitaisiin tehdä. Joo. Kyllä. Mielenkiintoisia juttuja. Mites meidän tuossa Allun kanssa, Vanalan kanssa mietittiin sitä, tämä on pakko kysyä tässä, kun tämä pohdittiin viimeksi, että se Allu sanoi, niin se lapaa. Koska nykyään kaikki pelaa siellä 2-8 koukulla, eli sullahan oli se viimeinen semmoinen CCM-vitossa, semmoinen neliökärkinen tuossa noin, niin missä vaiheessa se muotoilu tuossa, koska sehän on semmoinen se Lindströmin malli, niin sehän on ihan järkyttävä. Sillä no ei se järkyttävä ole. Se on hyvä lapa, jos operoidaan laitojen lähellä ja pistetään ränniin. Että korkeus ja... Se, tietysti sehän on aina, miten jokainen tykkää, niitähän näkee minkälaisia, mutta se jäi mulle jossain vaiheessa matkaa ja sillä tuli operoitua ja kyllä siitä tuli välillä kritiikkiä, mutta... Sehän menee rullalle erkkaan, kun sä pyörittelet siihen, kun se on leveä kärki siellä. Ei siinä, 1/3. Ja kyllä silläkin lavalla niin saatiin ihan hyvä ura aikaiseksi. On ja hyviä tehopistemääriä ja muuta, että niinku... Terveen on tullut tässä koluttua lävitte. Hei, mennään nyt tähän urheilutoimenjohtajaan, niin monelle on varmasti epäselvä se, mitä urheilutoimenjohtajien tehtäviin kuuluu. Aina tulee sitä, niin kuin sä itse sanoit, just se, että kritiikkiä tulee selkää, mutta kun ihmiset ei tiedä käytännössä, että mitä sä edes teet siellä. Mä väittäisin tilanteen olemaan näin. Suurin osa ei varmasti tiedä. Kyllä. Niin, no se on välillä jo aamuisin kun herään, niin se on mysteeri välillä, mitä se niin kuin päivä tuo tullessa, että... Onhan se aika niin kuin vaihtelevaa, että puhutaan nyt kuitenkin, no jos sen nyt kiteyttäisi, niin sehän on niin kuin pelaajarekrytointi ja urheiluihmisten rekrytointia, on se sitten valmennusta, huoltoa, fysioterapeuttia, fysiikkavalmentajaa ja sitten kun heidät on palkattu, niin heidän kanssaan niin kuin toimimista, heidän kehittämistä tai resurssien löytämistä siihen urheilutoimintaan ja onhan siinä sitten paljon myös, no totta kai pelaajaneuvottelut vie omat aikansa, pelaajien kartoitusta ihan niin kuin sitä, että onhan sanotaanko, että 99% työstä on semmoista, mikä ikinä päädy maaliin niin sanotusti, että käydään katsoa pelejä ja seurataan pelejä. Nykypäivän maailmahan on mahdollistanut sen, että sulla on käytännössä, sä pääset käsiksi kaikkiin maailman pelaajien vaihtoihin, miten ne laukoo ynnä muuta, että se on niin kuin rajatonta se tavallaan se pelaajatarkkailuresurssi, mitä voidaan tehdä nykypäivänä. Mutta onhan se toimenkuva laaja, että... Välillä käytetään aikaa siihen, että reissataan, käydään katsoa mestispelejä, aajunnujen pelejä, liigapelejä, mitä sitten ikinä onkaan, ketä nyt ollaan seuraamassa ja tarkkaillaan ja keskustellaan ja jutellaan ja se on vähän ongelmien ratkomista, mitä milloinkin eteen tulee, että hyvin laaja niin kuin työnkuva, että välillä sitä ollaan hakemassa kaljaa otteluihin, jos on nähty, että kaljat loppuu ja mitä kaikkea se onkaan, tai sitä autetaan ulkomaalaispelaajien paperitöissä sitten Migrin suuntaan tai ihan mitä tahansa, niin kuin vaan se vaatii, että seurassa menee asiat eteenpäin, niin niitä tehdään. Voiko sanoa, että sä oot niin kuin jääkiekkojoukkueen vääpeli? No, en osaa sanoa mikä on, mutta on se silleen niin kuin laaja toimenkuva ja siinä on kyllä siinä niin kuin tekemistä on joka päivä, eikä ne ole ikinä saa ne työt tehtyä niin kuin päivän päätteeksi. Että kyllä siellä aina seuraavalle päivälle kanssa töitä riittää. Joo. Mitenkäs sä mainitsit tuossa, että sä olit valmennuspuolen noita kouluja käynyt, niin onko niistä ollut tähän urheilutoimenjohtajan pestiin sitten hyötyä, vai ootko joutunut sitten vielä syventämään tai laajentamaan tietämystä tälle puolelle? No on niistä varmasti ollut niin kuin ymmärtämään niitä syy-seuraussuhteita, että itse keskittyi silloin, valmentajaopinnoissa aika paljon tähän pelaajapolkuun ja siihen, että miten lapsista tulee aikuisurheilijoita ja miten heitä voidaan kehittää millä eri keinoilla. Ja se on silleen niin kuin itselle ollut kiehtova
kiehtova juttu, koska se on aina kiehtonut mua, että miksi musta tuli niin huono jääkiekkoilija, että mitä mun olisi pitänyt tehdä toisella tavalla ja miksi tietyt ominaisuudet jäi tietynlaiseksi ja sitten taas osa oli niinku sit taas toisella tasolla, mutta onhan siinä niinku tuo sellaista näkemystä, että mähän olen niinku huono esimerkki siitä, että mä olin pitkään pois koulusta, että 16-vuotiaana lähin lukiosta ja rehtori taisi sanoa mulle, että jos tuut opiskelemaan vielä, niin suosittelen toista koulua, mutta mä olin 31-vuotiaana, menin takaisin koulun penkille ja lähdettiin vähän opettelemaan uudestaan kirjoittaa ja lukemaan, tai nyt ehkä lukemaan, mutta ainakin kirjoittamaan tekstiä ja löytää niinku keinoja niinku opiskella ylipäätänsä, mutta se on ollut itselle niinku se, että pystyy, se opiskelu on tuonut, ei nyt välttämättä ihan semmoista, totta kai se tuo teoriaa niinku urheilusta ja muuta, mutta ennen kaikkea sitä, että pystyy näkemään asioita vähän laaja-alaisemmin ja tuo semmoista niinku itsereflektointikykyä siihen omaan työhön, niin kyllä mä oon nähnyt, että siitä on paljon niinku ollut itselle hyötyä, vaikkei se nyt ihan yksi yhteen, että aika vaikeahan urheilutoimenjohtaja hommi on kouluttaa, koska 15 seurassa on 15 eri käytäntöä käytännössä, että onhan siellä samanlaisuuksia, mutta on ne aika paljon erilaisia hommia jokaisessa kaupungissa. Joo, kyllä mä tuossa kattelin netistä, niin ei ainakaan Vierumäen opistolta löytynyt tämmöistä urheilutoimenjohtajan vuoden kurssia. Ei sehän vuodesta tule valmiiksi. Ei varmaan. Miten sä sitten se, kun tähän oli silleen, että kun oli tämä holtariaika tässä aikaisemmin, mikä alkoi hetkin, oliko se 2000 ja päättyi sitten siihen 2019, kun se oli silloin, kun se tammikuussa vai oliko se helmikuuta, kun tulit siihen. Niin miten se prosessi meni, että oliko se, kun se siis holtari sitten vaan se irtisanoutui siinä ja sitten sä tulit siihen paikalle, niin oliko tämä pitkä prosessi, että sä tulit siihen, että miten tämä homma niin kuin meni, koska se, tämä oli mielenkiintoinen nähdä sille sivusta, että yhtäkkiä tapahtui, niin kuin mä tiedän, että asiat tapahtuu, ne on neuvoteltu pitkään ja ne tapahtuu nopeasti, niin miten tämä homma meni? No joo, holtari Jukkahan tietysti. No se oli sitä tammi-helmikuuta, kun hän poistui ja mä olin silloin siellä junnupuolella valmennuspäällikkönä ja mä olin vähän samoihin aikoihin sitten päättänyt, että mä hyppään pois jääkiekosta ja se oli semmoinen asia, mikä oli muhinut vähän aikaa, että mä tarvittiin vähän breikkiä. Mä olin siinä 3 kautta painanut menee aika kovaa tuolla junnupuolella ja siis tarkoitan töitten puolesta, niin kuin mitenkään muuta, mutta sitten siinä kevään aikana mulla oli aina hyvät suhteet seuraa ja oli niinku tosi tyytyväinen muoloon, niin kun mä pelasin täällä, mä viihdyin todella hyvin ja juteltiin sitten, ilmoitin liigaseuralle muutamalle henkilölle, kenen kanssa oli ollut enemmän tekemisissä, että on lähdössä pois kaupungista ja en tiedä milloin tuun takaisin, että haluan nyt ottaa vähän taukoa jääkiekosta ja tarkoituksena oli olla mennä tuonne mun isäni Louhintala firmaa hommia ja opetella niitä juttuja. Mä oon käynyt siellä joskus aikaisemminkin töissä, ajattelin, että mä haluan vaan päästä irti jääkiekosta. Mä olin niin täynnä sitä. No ei varmaan mennyt kuin viikko tai kaksi, kun Tynin Kari, mä olin polkemassa tuonne Buugille pitää pikkupoikien reenejä. Ja Tyntsä soitti mulle ja kysyi, että haluaisiko se tulla haastatteluun. Että mä olin, no mihin haastatteluun mun pitäisi tulla, sanoin, että tuuttanut urheilutoimenjohtajan haastatteluun, mä olin, että voin mä tulla, että ei kai siinä sitten mitään. Ja meni haastatteluun, se oli jostakin vähän ennen pääsiäistä ja siinä haastateltiin ja kyseltiin ja kerroin, että mitä en osaa tehdä ja mitä koen, että osaan tehdä ja missä koen, että tarvitaan apuja ja mitä pitää opetella ynnä muuta ja lähdin pois siitä ja ajattelin, että noin pari viikkoa vielä hommia ja junnupuolella lähden sitten Louhintala juttui tekemään Helsinkiin, mutta no sitten se Tyntsä soitti taas, että sut on valittu, että haluatko aloittaa ja sitten vaan tuli semmoinen fiilis, että ehkä tämä on se ainut mahdollisuus, kun mä voin tehdä tätä työtä semmoisessa seurassa, missä mä sitä niin kuin oikeasti haluaisin tehdä ja oli aika vaikea sanoa ei, että vaikka oli ollut ehkä semmoinen vähän puutuminen siihen jääkiekkoon aika pahakin, niin sitten siitä sai semmoisen uuden kimmokkeen sitten lätkää, että
haluu olla niin kuin mukana auttamassa sitä seuraa, mikä tietyllä tavalla kokee kasvattaja seurakseen, ainakin niin kuin henkisesti, että vaikkei se ikinä ollut se ensimmäinen seura, mistä on aloittanut, mutta on niin kuin henkisesti itselle se kaikista rakkain ja tärkein seura. Kuka sun pomo on? Koska tämä on semmoinen kysymys, mikä tuolla hallilla on tullut monta kertaa, että kukahan se Viitasen esimies on? Että miten se teidän organisaatio menee? Niin mä oon voinut vastaamaan siihen, että minä en tiedä. Tänään itse asiassa Ritken kanssa sitä, anteeksi, Hoki-Jokisen kanssa, mietittiin sitä tuossa puhelimessa. Kukahan se esimies on? Eli vastaatko sä toimitusjohtajalle, vai miten tämä oikein menee teillä tämä? No siis Korpela Risto ja Seppäsen Jukka on mulle lähimmät esimiehet, ja heidän kanssaan sitten sparraillaan paljon asioita ja keskustellaan, mutta kyllä se niinku yhteydenpito on lähes päivittäistä. Kyllä. No mitkä sun semmoiset niinku vahvuudet on? Nyt sä pääsit niinku kertomaan tässä näin, että minkä takia sä oot hyvä urheilutoimijoita. Tämä ei ole työhaastattelu, mutta me halutaan nyt niinku tietää semmoinen, että mikä se sun vahvuus tässä hommassa. Ja saat kehua itseäsi. Kyllä. Ihan vapaasti. Mä oon aina jaksanut tehdä töitä. No sit, joo, mä menisin sanoa, että se maatalon tausta on aina semmoinen, mikä niinku, jos mä palkkaan tämmöinen sivuraitelle tänne, missä nyt nauhoitetaan työntekijä, niin jos joku sanoo, että maatalosta kotoisin, niin siinä on, mihin käsi on, mä annan mennä vielä. No siis, niin siis siinä, että no aina ollut semmoinen niinku, tykännyt tehdä paljon asioita, tykännyt harjoitella, kun oli pelaajana, että ei halunnut ikinä jättää sitä, niinku, että se jää siitä kiinni ja en mä tiedä, onko se vahvuus vai heikkous, mutta kyllähän nyt semmoinen tietynlainen perfektionismi vaivaa ja semmoinen tietty pedanttius, että tehdään asiat niin hyvin kuin pystytään, ja sitten jos tulee virheitä, niin pitää nostaa käsi virheen merkiksi ylös ja todeta, että ollaan mokattu, ja pitää huoli siitä, että se virhe ei toistu, ja pystyy olemaan niin kuin rehellinen itselleen niistä valinnoistaan, mitä tekee, ja Ehkä se siinä on, että vaikea sanoa, että mikä niinku urheilutoimenjohtajana on se niinku vahvuus, että ehkä se tietynlainen periksi antamattomuus myös, että kyllä mä haluan, että me saadaan tämä seura takaisin jaloille, on se keino mikä tahansa, että karku ei saa lähteä vastuuta myöskään niissä huonoissa hetkissä, että tehdään niin paljon hommia, että se mahdollistetaan tavalla tai toisella, ja sitten kun todetaan, että omat eväät on syöty, että ei saada seuraa enää eteenpäin, niin sitten on aika hyppää pois. Kyllä. Kuinka paljon sulle tulee omistaja tai tuolta esimiesten taholta tai sitten valmennuksen taholta niin tukea tähän työhön, vai onko tämä semmoista yksinäisen suden puurtamista? No ehkä se voi joskus siltä tuntua, mutta mulla on omasta mielestäni tosi hyvät esimiehet, että ei siinä ole niinku mitään, että heiltä saa kyllä tukea, kannustusta ja myös sitten niin kuin sopivassa määrin kritiikkiäkin tietyissä hetkissä, että meillä on avoin ja todella rehellinen niin kuin se keskusteluyhteys, että siitä iso kiitos heille. Jos me mietitään sitten sitä, että kun nyt lähdetään rakentamaan joukkuetta, me ei piinata suorilla pelaajilla edelleenkään tässä, mutta jos lähdetään niinku rakentamaan sitä joukkuetta sille, niin meillä on ollut nämä pari koronakautta ja muuta, ja paskaa sä oot saanut ihan varmasti tarpeeksi niskaan tässä ja muuta, mutta nyt jos mietitään semmoisella, kun tässä ruvetaan ottamaan niitä askeleita eteenpäin, Jypillä on ollut valmentajia 5 kappaletta nyt käytännössä niin kuin 4 vuoden aikana. Laskinko mä peräti 6, jos sinutkin lasketaan mukaan, niin 4 kauden niin, aikana. Että tässä on ollut kaikenlaista semmoista, minun mielestä semmoista, että niin kuin on aaltoiltu ja on ollut maailmassa erilaista syytä. Niin minkälaista joukkuetta nyt lähdetään sitten ensi kaudelle rakentamaan? Minkä tyylistä joukkuetta ja minkälaista valmennusta? Lähdetäänkö me, niin kuin, että mikä se idea siinä taustalla on? No ehkä se nyt varmaan lähtee siitä, että mitä silloin 2019 niin kuin alettiin sitten niin kuin suunnittelemaan ja miettimään, että minkälaiselta tämä joukkue niin kuin näyttäisi sitten lähitulevaisuudessa ja missä ne meidän tavoitteet on. Ja totta kai sitä sitten, no senhän ne näkee jokainen, että sitä lähdettiin jossain vaiheessa uudistaa aika kovalla kädellä ja nuorentaa, ja ehkä se saattoi jossain vaiheessa, että mennään vähän niin kuin tietyllä tavalla ylikin ja tuli ehkä semmoisia niin kuin päätöksistä tulevia seurauksia, mitä ei ehkä osattu edes ennakoidakaan. Ja kyllähän meillä edelleen se idea on, jos mietitään nyt ihan tätä hetkeä tulevaa kautta, niin mä itse olen ollut silleen niin kuin onnekas, että olen pelannut oman uran joukkueessa, missä ei ole tullut menestystä, ja olen pelannut uran, missä on ollut niin kuin todella kovaa menestymistä. Ja kyllä ne menestystarinat sen opetti, että se kaiken lähtökohta on se, että meillä on terve ja urheilullinen ydin siinä porukassa, että meillä on
pelaajia, ketkä on kilpailullisia ja niillä on niin kuin halu urheilla ja ne haluaa menestyä. Ja niitä pelaajia ollaan pyritty nyt kiinnittämään, niitä pelaajia niin kuin halutaan täällä pitää ja löytää niitä lisää ja löytää siihen vähän kokemusta ja vähän sitä suunnannäyttäjää ensi kaudeksi. Ja niistä lähtökohdista sitä joukkuetta rakennetaan ja myös niin kuin pidetään huoli siitä, että siellä on pelaajia, kenellä on sitä kasvun tilaa sitten, että ei se missään nimessä ainakaan itselleni ole, että se urheilu on semmoista, että sä haluat niin kuin voittaa vähän, niin ei nyt ehkä keinolla millä hyvänsä, mutta se päätavoite pitää olla, että joku päivä sulla on edes teoriassa mahdollisuus nostaa sitä kannua, niin sitten tehdään niitä asioita, mitkä vois mahdollisesti sitten lähitulevaisuudessa niin toteuttaakin. Mä täällä töissä, niin mä joudun tekemään aina niitä 3- ja 5-vuotissuunnitelmia ja muuta, niin tässä nyt kysyin silleen, sä tuli hyvä tuo sun vastaus, niin missä vaiheessa nousee malja tuonne olkapäälle seuraavan kerran. Urheilutoimenjohtaja Viitanen siellä hymyilee kerrankin siellä vaihtoehtiossa siellä. Että mikä se pitkän tähtäimen suunnitelma, että miten nyt lähdetään? Onko teillä olemassa nyt semmoinen niin kuin selkeä esimerkiksi 5 vuoden suunnitelma? No siis onhan meillä niin kuin seurassa ollut tänä talvena, ollaan tehty strategiaa vuoteen 2025 ja mietitty, että millä keinoilla sitä koko, ei nyt puhuta pelkästään Oystä, mutta myös niin kuin siitä meidän niin kuin pelaajapolusta, siitä huolehtiminen, miten me tätä jyväskyläläistä jääkiekkoa viedään eteenpäin. Ja totta kai siinä niin kuin aina niin kuin tavoitteena se, sitten jos kaikissa prosesseissa tai projekteissa tai strategioissa se, että jossain vaiheessa siellä on se ultimaattum tavoite, milloin se olisi mahdollista saavuttaa, mutta mä itse näen sen niin kuin urheiluunkin ylipäätänsä semmoisessa todella loputtomassa prosessissa ja evoluutiossa. Meidän pitää vaan pystyä niin kuin joka vuosi niin kuin joitakin askeleita ottaa eteenpäin ja vakiinnuttaa sitä, niin kuin meidän, niin kuin nostaa niitä menestymisen mahdollisuuksia niin kuin jatkuvasti tai todennäköisyyksiä. Koko ajan vaan vahvempaa junnutuotantoa, parempia pelaajia sieltä, kasvattaa sitä ydinrunkoa siinä joukkueessa, pitää huoli niistä tärkeistä palasista, niin kuin ketkä kannattelee sitä joukkuetta. En puhu aina niin kuin tähtipelaajista, vaan ihan niistä 3., 4., 2. kentän niin kuin kulmapalasista siellä ja sitä kautta vaan löytää niitä hetkiä, että milloin meillä on mahdollisuus iskeä, tai tarkoitan sillä, että mahdollisuus iskeä, että voitaisiin olla mestaruusjahdissa, mutta ennen kaikkea se, että me oltaisiin, se iso tähtäin on kuitenkin se, että meillä on se mahdollisuus niin kuin pärjätä joka vuosi, luoda ne resurssit ja ne mahdollisuudet ja ne toimintatavat, että me ollaan joka vuosi taistelemassa menestymisestä. Se on mun mielestä sitä todellista menestymistä, ei se sattuma mestaruus ja siitä sitten taas jumbosijalle, niin mun mielestä siinä on osoitus siitä, että siinä on semmoista kulttuuria siihen menestymiselle. Lähtikö tämä 25 vuoteen tähtäävä suunnitelma, niin lähtikö se heti silloin tulille, kun sinä aloitit urheilutoimenjohtajana? Eli oliko se niin sanottu tämmöinen vähän reilu 5-vuotissuunnitelma? No siis tämä viimeinen vaihe niin on tullut tässä ihan viimeisen puolen vuoden aikana niin kuin seurassa käytyjen keskustelun perusteella, että tehdään selkeitä suunnitelmallisuutta nyt ja tehdään siihen niinku selkeät tavat ja tyylit toimia ja tavoitteet ja aikataulut siihen ja koitetaan sitä kautta sitten saada sitä vakautta seuraa, mikä myös mahdollistaa sitä menestymistä. Kyllä. Meillä on semmoinen foliohattu osio tässä myös olemassa tuossa. Onko niinku se, että nyt kun Maasalo menee siihen Keupaan tässä pelaajakoordinaattoriksi, niin ollaanko tätä yhteistyötä Keupan kanssa syventämässä? Koska sieltähän sitä pelaajaliikennettä on sattuneesta syystä oli tällä kaudella paljon ja sitä muunikin kausina ollut, niin meinataanko sitäkin hyödyntää nyt enemmän tulevilla kausilla? No siis sehän on, se yhteistyö on parantunut koko ajan, sanotaanko siitä hetkestä, kun itse aloitti, että ja totta kai, kun oli paljon ihmisiä, mutta ihmisiä, ketkä ei tuntenut toisiinsa. Ja nyt Westerlundin Tomas on ollut siellä 3 vuotta vastannut, ehkä oli kakkosvalmentajan roolissa, nyt päävalmentajan roolissa, mutta ollut kuitenkin se tavallaan se yhteyshenkilö sitten mun suuntaan. Ja se on, mun mielestä se yhteistyö on niin kuin todella hyvää, että viimeksi tänään Mörsky Juuson kanssa, siis Keupan toimitusjohtajan kanssa käyty keskusteluja niin kuin tulevan kauden Keupan niin kuin joukkueen rakenteesta ja miten me voitaisiin sitä jeesata ja minkälaisia pelaajia meiltä mahdollisesti on heillä pelaamassa. Ja no en mä tiedä, totta kai se Tanelin läsnäolo heillä niin syventää sitä, että nähdään enemmän ja pystytään keskustelemaan ja taas on niin kuin yksi ihminen enemmän, ketä niin kuin molemmin puolin tunnetaan, niin kyllähän siinä niin kuin ainoastaan on mahdollisuuksia vaan saada sitäkin toimintaa paremmaksi.
Joo, mä oon samaa mieltä, koska niinku tuossa Keuruuhan on kestumenestyjä ollut tässä Mestiksessä kuitenkin, ja sinnekin pitäisi niinku saada sitä niinku katsojia vieläkin enemmän, koska se on hyviä laadukkaita pelejä, ja sitten siellä on kuitenkin liigajoukkueista pelaaja, siellä on ollut tälläkin kaudella, niin Jypistä kertynyt aika paljon. Tuo kuulostaa kyllä niinku todella hyvältä. Joo, tuossa mä vielä pikkusen palaisin näihin kahteen aikaisempaan kauteen, vaikka lähdettiin jo pikkusen kattoon tulevaakin, mutta tämä kausi varmasti oli pettymys, ja viime kausi tai edeltävä kausi oli varmaan sitten, voiko sanoa, että katastrofaalinen pettymys. Oltiin viimeisellä siellä, niin onko sulla tässä nyt ehtinyt muodostua näkemys, että mitkä syyt johti siihen, että tämä trendi oli näin laskeva, tai näin jyrkästi laskeva tässä viimeisen parin vuoden aikana? No joo, kyllähän sitten on omaa näkemystä, on sisäistä näkemystä, sitten on varmasti julkistakin näkemystä, mutta kyllähän siinä olihan se niinku aika rankka kausi toi 2021 kausi siis kaikin puolin, että ehkä se iso juttu, mikä itselle jäi siitä mieleen, oli, mä olin vaan tyytyväinen, että kukaan ei kuollut tai selvittiin hengissä ja seura pysyi pystyssä, niin se oli ehkä se meidän iso juttu, että kyllä siinä niinku ihmiset oli todella kovilla ja siinä niinku mitattiin kyllä monen ihmisen niinku henkistä kovuutta monessakin mielessä. Ja ne on aina totta kai sitä miettiä, että aina tietyt ratkaisuthan johtaa sitten tietynlaiseen lopputulokseen ja se on, jälkiviisaus on aika helppoa viisautta siis siinä mielessä, että mitkä valinnat olisi sitten ollut toisenlaisia, ja on siinä nyt tehty aika kovaakin kriittistä tarkastelua niiden niinku, sanotaanko prosesseissa, mitkä on vaikka johtanut siihen, että on nämä henkilöt rekrytoitu tiettyihin tehtäviin, ja enkä mä edelleenkään usko, että meillä niinku ikinä niinku palkataan niinku huonoja ihmisiä tai osaamattomia ihmisiä, mutta sitten se, niinku se kokonaisuus on kuitenkin tärkeä, että me saadaan siihen semmoisia palasia, mitkä sopii yhteen, ja se tavallaan se toiminta lähtee oikeaan suuntaan, ja siinähän me ollaan niinku epäonnistuttu. Just, mutta siitä on opittu sitten myöskin varmaan. No kyllä mä aika pettynyt olen itteeni, jos en olisi oppinut. Jos mietitään tommosia, niin kuin tällä kaudella tässä oli niin onnistuja pelaajia, niin pystytään nimeämään sitä joukkueesta niin semmoisia. Meillä tietenkin on omat suosikkimme niin kuin Rikun kanssa ja semmoiset hevoset, millä me ratsastetaan aina tässä, mutta niin pystyt sanomaan semmoisia, mitkä sun mielestä niin kuin tällä kaudella ylitti odotukset, mitä sä niin kuin itse ajattelit silloin, kun sä heitä sopimuksia sorvasitte ja muuta tuossa syksyllä. Niin tämän kauden pelaajista. Niin tämän kauden. No kyllähän tietysti, pakko sanoa, että se Joksun alkukausi oli niinku todella niinku vahva ja hämmentävä. Ja mä itse ajattelin ennen kauden alkua, että jos se poika tekee 10-15 maalia täydellä kaudella, niin se on ollut hieno kausi häneltä, mutta se taisi olla 12 kaappia ennen sitä loukkaantumista. Ja että hän oli kyllä niinku todella hämmentävä se lähtö siihen kauteen, että sitä oli hieno kattoa, ja totta kai sitten se vähän ehkä sumensi sitä niinku ajattelua, ja pelaajatkin pelasi kyllä mun mielestä aika räikeästi alle oman tasonsa, tai se joukkue pelattiin niinku alle meidän oman tasonsa siinä jossain vaiheessa, kun oli 10 pelin tappioputkeja ja muuta, mutta sitten taas tuossa keväällä oli hieno nähdä niinku kavereita, niinku Valkejärven Samppa, miten hän alkoi niinku nostaa omaa niinku roolia ja ymmärtää sitä, että hänellä on niinku kykyä olla niinku hyvä pelaaja liigassa ja pystyi tuomaan niitä ominaisuuksia. Ja Siikasen Patukin näytti hetkittäin, hänelläkin oli aika rikkonainen kausi, mutta niissä hetkissä, kun hän sai vähän pelistä kiinni, niin näytti kyllä sen, että siinä on semmoinen voimahyökkäjä, mistä on varmasti meidän seuralle paljon apua. Ja kyllä siellä niinku se ilme, millä sitten joukkue pelasi loppukaudesta, että jos ajattelee vaikka Valtteri Kakkosen semmoista tietynlaista, sanotaanko, henkistä kovuutta siis siinä mielessä, että mennään kiekkojen eteen ja pelataan, ja se on kuitenkin sellaista tietynlaista jyppiläisyyttä, mikä oli meillä niin kuin tärkeä arvo aikoinaan, kun voitettiin vaikka Suomen mestaruuksia, että siinä niin kuin maksetaan hintaa siitä voittamisesta ja menestymisestä. Ja tietysti sitä aina jokainen katsoo niitä omalla silmällään, mutta on siellä nyt sellaisia pieniä hyviä niin kuin valonpilkahduksia ollut, että Peltola Eetu kuitenkin mietitään, että hän on Kiekko-Vantaan junioripolun käynyt pelaaja, joka pelasi viime kaudella tai toissa kaudella ekan kerran Mestistä täyden kauden. Joo, valittiin vuoden tulokkaaksi Mestiksessä ja tulee liikaa ja kuitenkin pystyi pelaamaan niin kuin hyvällä tasolla.
oli niinku yllättävän hyvä niinku tehotilasto meidän joukkueessa ja näytti niinku hetkittäin, että suunta on niinku todella hyvä ja mä uskon, että hänestäkin kyllä kuullaan vielä paljon ja nyt kun niitä nimiä alkaa luettelemaan, niin varmasti jää joku niinku mainitsematta, ketä pitäisi sanoa, mutta kyllähän tuossa niinku oli just tämä loppukausi, niin oli hieno nähdä niinku Lahtisen Severikin, että hänhän nyt pelasi keväällä semmoista peliä, mitä itse ajatteli, että hän olisi pelannut heti syksyllä, kun hän tuli meille. Että siinä nyt vaan kesti ehkä vähän kauemmin kuin odotettiin, mutta se oli hieno nähdä, että se pelaaja on siellä, mitä me ajateltiin, että hän pystyy olemaan. Kyllä. Pakko on nostaa tähän sitten ehkä näitä spekulaatiossa aika vahvasti olleita nimiä varmaan pystyt etukäteen aavistaankin. Toinen lähti Pelikansseihin ja toinen lähti tuonne Red Bull Müncheniin, eli Lambert ja O'Brien. Niistä on tuolla hallin käytävillä kuiskittu ja mekin ollaan foliohattu päässä täällä niistä välillä aikaisemmissa jaksoissa höpisty, niin miten näet heidän vaikutuksen joukkueeseensa ja oliko nämä ehkä vähän niin kuin vääriä rekryjä, jos näin voidaan sanoa? Tai eivät sopineet Jyppiin? Mistä se johtuu? Niin, no se on aina vähän... No, ihmisen elämähän on hankalaa mun kaikin puolin, että ei se aina niin helppoa ja totta kai siinä on niinku, no, että sehän mikä niinku monesti unohtuu vaikka Bradista, että Bradihän on niinku kyllä, sehän on niinku hyvä poika ja äärimmäisen hyvä sydäminen kundi kaikin puolin ja eikä hänen niinku vaikka lähtönsä niinku Lahteen, niin ei ainakaan henkilökohtaisesti jäänyt mitään hampaan koloa ja Bradihän aloitti silloin meillä, mitä ihmiset ei aina muista, hän oli 16-vuotiaana, niin hän oli meidän harjoituspelien selkeä pistepörssin tai sisäisen pistepörssin ykkönen. Ja siitä se sitten, kun kausi lähti käyntiin, niin siinä oli muutama ehkä harha askel ja se ei ehkä sitten ottanut ihan niin tulta alle, kun varmasti pojalla oli itsellään se fiilis. Ja se on sitten vaikea sanoa, että oliko miltään osin niin kuin väärä rekry tai huono rekry, mutta mä edelleen uskon, että pelaajassa on semmoista potentiaalia, että kun hän itse niin kuin sisäistää vaan enemmän asioita ja kasvaa, niin hänestä kyllä tulee niin kuin maailmanluokan huippupelaaja. Ja olihan O'Brienin niin kuin sisääntulo mun mielestä niin kuin meidän joukkueeseen, niin se oli hyvä, pelasi vahvaa harkkapelejä. Oli aika monen silmätikku heti tuomareille, sen niin kuin näki, tai silmätikku ja silmätikku, mutta ehkä oli sanotaanko vähän luupin alla, ainakin näytti niin kuin katsomua siltä. Ja onhan, Obihan on iso persona, siitähän ei pääse mihinkään, ja aika kova ääninen iso mies, ja ehkä se niin kuin lähti hänellä se, jossain vaiheessa ehkä se pelaaminen otti vähän väärään suuntaan meni, ja se on sitten tietysti aina, niin kuin tuosta taisin aikaisemmin sanoakin, että sitten kun alkaa tulla tappioita ja vähän huonoa fiilistä, ja, niin siinä se on se hetki, kun mitataan aina, että mitataan sitten sitä luonnetta, mutta miten sen sitten, mä en enää muista, mikä se kysymys oli, että oliko ne huonoja rekryjä tai sopimattomia rekryjä. Sopimattomia rekryjä, mutta niin, siis sehän on aina sitten jälkikäteen voidaan sanoa, että istuksen siihen palettiin silloin, kun haluttiin, mutta sehän on myös sitten, eihän se missään nimessä pelaajien vika ole, vaan sehän on sitten allekirjoittaneen vika. Niinpä. Joo, siinä on, tämä on nyt vedetään niin foliohattua vielä syvemmälle päähän, mutta tuossa kauden aikana, kun tietysti seurasin käytännössä kaikki Jypin pelit ja O'Brienilla etenkin, niin se alkukausi oli vahva. Harjoituspeleistä pari ulosajoa, minun mielestä puhtaista taklauksista ja ei niissä sanktioitakaan tullut, eli ilmeisesti ne tulkittiin myöhemmin. Puhutaanko kovaa fyysistä peliä heti alkukaudesta, eikä se boksikaan tai jäähyboksin ovi minun mielestä laulanut siihen malliin kuin mitä ehkä pahimmat skeptikot odotti. Mutta sitten se O'Brienin pelityyli muuttui ja minä ehkä tulkitsin sitä niin, että yritetäänkö vähän lyödä suitsia varmuuden vuoksi, älä aja niin kovaa, ettei joudu jäähylle. Vai oliko se sitten tätä turhautumista, että kun hän ei saanut peliään omasta mielestään kulkeen niin kuin olisi ehkä toivonut, niin muuttiko hän itse tietoisesti tai tiedostamatta sitä pelityyliä? Niin, siis kyllähän siinä varmaan niin kuin pelaajathan aina yrittää sopeutua siihen vallitsevaan ympäristöönsä ja varmasti hänkin niin kuin tajusi, että
säännöt on vähän tietynlaiset liigassa ja hän varmasti on niin kuin jokaisessa ottelussa lähtöönsä semmoinen, että pelaaja, ketä tarkkaillaan, se on ihan ymmärrettävää tietyltä osin, mutta onko se sitten ihan aina ihan sen reilun kilpailun niin kuin mukaista, se ei ole ehkä nyt tämän keskustelun aihe, mutta on, tulihan siinä varmasti semmoinen, että hän niin kuin, ehkä siinä se on, voi olla myöskin yksi semmoinen vähän pikkukuoppailu hänellä oli täällä, että lähdetään sitten muokkaamaan liikaa sitä omaa peliä ja sitä kautta tulee, ehkä sitä pelistä häviää semmoinen luonnollinen rytmi ja tulee semmoista miettimistä ja sitten alkaa vähän vaikuttaa, eikä se yleensä vaikuttaa kiekolliseen pelaamiseen, että aletaan sitä miettimään ja ratkaisut vähän kestää ja tulee semmoista tietynlaista kömpelyyttä ja sitä kautta se myös liittyy sitten siihen niin kuin kiekottomaan pelaamiseen, että aletaan miettimään, että missä pitäisi olla suhteessa vastustajia tai suhteessa joukkuekavereihin ja aika ja tila lisääntyy koko ajan, kun vaikka puolustaminenhän nyt on ajatilan poisottamista ja virheen pakottamista, niin sitten siinä ollaan semmoisessa negatiivisessa kierteessä se oman pelaamisen suhteen, mikä on välillä vaikea sitten katkaistakin. Just, tämä oli kyllä loistava vastaus. Niin siis kyllä se nyt sillä tavalla, jos sitä nyt ruvetaan katsoa, niin silloin Trikun kanssa oltiin katsomassa, niin harra syöttejä rupesi tulemaan sitten loppukaudesta niin kuin siinä vaiheessa ennen kuin tuli se vaihto, niin tuli aika käsittämätön määrä ja siinä veteli ruksia nimittäin omiin papereihin, niin siellä ihan vaan sillä tavalla, kun se oli aina kuitenkin, että kun O'Brienhan oli semmoinen niin yleisön lemmikki, oli povia taklauksia, iso ukko, niin kova ääni, niin kuin sanoit siinä, mutta se vähän sitten siinä niin kuin silleen taantui siinä hommassa. Jos me nyt mietitään, oliko sinulla Rikku vielä jotain? Ei, mutta anna mennä vaan. Joo, jos me nyt mietitään tämmöistä, kun me puhuttiin kahdesta pelaajasta tälleen näin, ja pehittiin tämmöistä pelaajarekrytointia, niin meitä kiinnostaa, ja varmasti mä kuulin jotenkin kiinnostaa se, että miten se prosessi oikein etenee, että niin kuin ruvetaan uutta pelaajaa hankkimaan. Kerro nyt, että miten se prosessi niin kuin menee siinä, että mistä se lähtee. No sehän lähtee tarpeesta, mutta keneltä se tarve tulee ja miten se sitten etenee siihen paikkaan, kun ruvetaan vetämään bukstaavia alle. Niin. No, normaalissa tilanteessa, jos nyt ajatellaan, että ei rakenneta niin kuin siinä hetkessä sen kauden joukkuetta, että rakennetaan vaikka tulevan kauden joukkuetta, niin totta kai se nyt lähtee ensinnäkin siitä, että mietitään sitä meidän omaa sopimustilannetta, minkälaisia pelaajia meillä on, mitä heikkouksia siinä joukkueessa on, minkälaisia pelaajatyyppejä meidän pitäisi saada joukkueeseen, me voidaan taas mennä niin kuin meidän joukkueen niin kuin evoluutiossa tai prosessissa eteenpäin. Ja sitten aletaan miettiä sitä saatavuutta, että minkälaisia pelaajia on markkinoilla. Nythän tietysti esimerkiksi KHL, kun loppu, niin, tai KHL-sarjatoiminta ei ole enää semmoista, että sinne ketään ulkomaalaispelaajaa menee, niin kyllä se muutti aika hetkellisesti niin kuin markkinoita aika erilaiseksi, mitä ne oli vaikka tammikuussa. Se on sitten, sehän on käytännössä, sitten sitä aletaan sitä isosta massasta niin kuin haravoimaa, mietitään minkälaisia pelaajia on Suomessa ja Ruotsissa ja on se sitten mitä tahansa pääsarjaa, että kenellä loppuu sopimus, ne kartoitetaan ne pelaajat eikä minkälaisia pelaajaprofiilia on, ihan tehdään pelaajan niin kuin vaikka voidaan etsiä ihan pelkästään kehon koostumuksen tai tarkoitan niin kuin mittasuhteiden ja kätisyyksien ja niin iän ja muun historian mukaan. Että haulikko. No esimerkiksi senkin, sekin on yksi merkittävä tekijä. Ja sitten niistä aletaan niin kuin siitä määrästä niin kuin katsoa niitä pelaajia. Että se on sitten vaan, että sitten etsitään, käytetään nykyteknologiaa ja katsotaan nauhalta pelejä alkuun. Ja jos on kiinnostava pelaaja, niin mennään katsoa paikan päältä ja selvitetään taustoja, soitellaan vanhoille pelikavereille, valmentajille, kenelle tai semmoiselle luottohenkilölle, kenelle tietää, ne jutut ei välttämättä lähde liikkeelle ja sitä kautta se prosessi etenee. Ja kun Suomessahan se, kaikkihan aina sitä välttelee sitä juttua, mutta kyllä siellä Suomessahan mennään todella etukäteen, niin kuin tehdään tulevan kauden joukkue, että mitä vaikka muualla Euroopassa tehdään ja sen takia se kilpailu niistä niin sanotusta tietyn tyyppisistä pelaajista on aika kovaa niin kuin sisäisillä markkinoilla, koska sitten jos sä hirveän myöhään odota, niin monesti saat mennä sitten onnes ohi. Mutta siinä niin kuin puhutaan kuitenkin varmaan siis useammasta sadasta pelaajasta niin kuin kauden aikana, mitä käydään läpi, jos mietitään ihan kokonaisuutta, maalivahdit, puolustajat, hyökkäät, vaikka ei se välttämättä olisi se tarve kuin kentällinen uusi pelaaji, niin kyllä se niin kuin aika isosta massasta niin kuin haravoidaan, koska siinä on paljon pelaajia, kenelle ei ole, niin kuin, kenen ei ole käytännössä ikinä varaa, että se, niin kuin, mutta niitäkin on hyvä selvittää, että jos jostain syystä olisi mahdollisuus jostakin kulmasta lähestyä ja sitten niistä aletaan niistä
tietyn tyyppisistä pelaajista, niin kilpailee muiden kanssa ja sitten jos se etenee siihen vaiheeseen, että pelaajalla on intressejä ja meillä on intressejä olla aika lähellä myös toisia, niin kyllä meillä on ollut se tapa, että me sitten kontaktoidaan henkilökohtaisesti, keskustellaan vähän seuran tavoitteista ja miten pelaaja näkee itsensä kohtaaksi, ne nähdäänkö meistä tavallaan se pelaajan profiili samankaltaisena, että se on niinku, joka vuosihan se tuntuu, että se niinku tehdään syvemmin ja syvemmin se asia, koska se on vaan, se on äärimmäisen tärkeää, että molemmat osapuolet tietää, että mihin niinku sitoudutaan ja mitä on niinku tulossa ja mitä vähemmän yllätyksiä sitten on siinä huhti-toukokuun vaihteessa, kun toiminta alkaa, niin yleensä siitä vaan niinku helpompi jatkaa sitten sitä pelaajan ja seuran välistä niinku prosessia sitten eteenpäin. Totta kai. Kuinka aikaisessa vaiheessa, esimerkiksi otetaan vaikka nyt tuleva kausi, niin missä vaiheessa sä alat tekemään tätä kartoitusta jo? En tiedä, miksi naurette. Me ollaan pikkusen olla huulilla. Ei, mutta siis en halua tietää, ketä olet pyytänyt tai neuvotteluihin saanut. Haluat kuitenkin. Mutta se, että missä vaiheessa sä alat jo tätä työtä tekemään sitten, kuinka etupelto on niin sanotusti? Eli lähdetkö sä vuosi aikaisemmin, puoli vuotta aikaisemmin? Puolitoista vuotta. No kyllähän sitä niin kuin koko ajan semmoisia kiinnostavia pelaajia on siinä listalla, mutta kyllähän se niin kuin käytännössä ainakin itsellä, että sitten kun se meilläkin nyt sanotaan, että jos runkosarja loppuu, niin kyllä sitä nyt, niin kuin, nyt aletaan jo miettiä, että kenellä meillä loppuu niin kuin ensi kauden jälkeen sopimus ja tarkkailla ehkä kiinnostavia pelaajia nyt, että miten ne pelaa playoffeissa tiukoissa paikoissa ja sitten kesällä tehdään vähän hahmotelmaa, että ketä on pelaajia, ketä halutaan nähdä, kun harjoituskausi alkaa ja siitä se sitten niin kuin tavallaan lähtee liikkeelle, koska siinähän sitten joutuu vähän seuraamaan myös omia pelaajia, että ketä halutaan pitää ja voitaisiko me sitten jostakin saada niin kuin tavallaan niin sanotusti parempi pelaaja tiettyyn rooliin tai tietynlainen pelaaja niin kuin auttaa sitä joukkuetta ja se on, eihän se niin kuin koskaan lopu, että sitten sanotaanko, että heinäkuussa, kun ei viiti ihan kaikille soittaa Suomessa, että moni on lomalla, niin se on semmoinen hetki, kun siinä on vähän niin kuin tyhjempää, mutta sitten siinä alkaa kuitenkin olla 20 maajoukkueen leirejä, mitä käydään katsomassa ja seuraamassa, että siellä on kuitenkin aina pelaajia, ketkä ottaa välillä aika niin kuin nopeitakin pyrähdyksiä urallaan eteenpäin. Eli se on tämmöinen vähän niin kuin jatkuva prosessi sitten siinä? No siinäkin, siis siinä, että se on, että koska kyllähän se, niin kuin se koko ajan se, että sulla on paljon tietoa, sä pystyt niin kuin sulattamaan sitä ja mitä enemmän sitä seuraat ja tarkkailet ja mietit niitä pelaajia, niin totta kai sulla on myös ne, vaikka tässä työssä ne ominaisuudet kehittyy, että sä pystyt sieltä erottamaan niitä asioita, mitä sä just haluat löytää niissä pelaajissa, että sehän on myös niin kuin sen oman työn kannalta niin kuin tärkeää, että sä näet niitä livenä ja sä arvioit ja mietit ja pohdit ja teet niinku erilaisia niinku versioita vaikka joukkueesta tai mitä ne pelaajat vois niinku toimia keskenään. Mitenkäs tota, kun sulla on tässä Suomen maassa, jos sanoo, niin liigassa on käytännössä, jos laskee, niin 30 pelaajaa per joukkue, sitten siinä on 16 joukkue, että me nopeilla saadaan veittyä, ja sitten siinä on noin 400 pelaajaa siinä poolissa, ja meistä siihen lisäksi siis käytännössä toinen, niin siinä on kuitenkin aika iso määrä sitä massaa, sitä pelaajaa, mitä niin kuin periaatteessa on niin kuin potentiaalista, niin onko sulla nyt joku semmoinen niin kuin Excel-puuli olemassa, mitä sä niin kuin pyörität siellä, tai joku semmoinen niin kuin listaus, koska ei, siis eihän haulikolla nyt takamettään kannata ampua, että kyllähän sulla on semmoinen hottilista tai joku pakko olla siinä, koska jos sä näet paljon pelejä ja muuta, niin miten sä handlaat ton homman, että sulla on tietty määrä, siellä on tiettyjä pelaajia, mitä sä katot, niin oot sä niinku, onko ne ihan, ne on varmaan sitten jonkunlaisella listauksella tehty, pakko tehdä? No totta kai se käydään läpi, että mitkä niinku ei maistu, niinku, en nyt voi sanoa, että ei maistu ollenkaan, mutta mitkä ei sovi vaikka siihen, mitä haetaan ja siitä vaan sitten sitä aletaan sitä listaa hahmottaa ja meillähän on tietysti, mulla on työparina, niin meillä on pelaajatarkkailija, kenen kanssa myös sitä työtä tehdään yhdessä. Se olisi ollut mun seuraava kysymys sitten, eli sulla on kanssa jo semmoisia niin kavereita, jotka käy kattoon tuolla pelejä ja sulle niin kuin raportoi vähän niin kuin just tällä scouttina. Joo. Tämä oli mielenkiintoinen tieto. Tämä oli joo tosi mielenkiintoinen, kun mä sitä kanssa mietin tuossa, että sen on pari peliä joutunut mitään katsomaan tuossa, kun rupeaa haarukoimaan tuommoista niin kuin joukkuettakin kasaa. No joo, siis ei se, että sehän on semmoista työtä, että sä voit tehdä sitä niin kuin loputtomasti, että ainahan on niin kuin uusia pelaajia, mitä sä voit seurata ja katsoa nauhalta vaikka kuinka paljon pelejä, miten se pelaaja on toiminut tai vaikka miten se ampuu tai miten se kamppailee tai mitä se sitten ikinä onkaan, mutta se on enemmän sitä, että mietitään, kylmästihän se on sitä, että mietitään mitä meiltä puuttuu, ketkä sitä voisi täyttää, onko se valmis pelaaja,
Onko se semmoinen pelaaja, kenen me nähdään, että sinun potentiaali niin kuin nousta ihan niin kuin huipputasolle, että vähän tämmöinen bubbling under-tyyppinen hankinta, ja sitten vaan jossain vaiheessa pitää tehdä niitä päätöksiä. Kyllä. Onko pelaajien suunnasta, tuleeko kuinka paljon kyselyitä, niin kuin mitä Jyväskylä voi tarjota? Varsinkin nuoret varmaan on aika kiinnostuneita koulutustarjonnasta. Täällä on tietysti hyvät puitteet siihen, kun täällä on yliopistosta lähtien liikuntatieteet ja kaikki, niin tuleeko sieltä tämmöisiä tavallaan Jyväskylän etuja, mitkä ratkaisee vaakakuppia joskus ehkä meille positiiviseen suuntaan? No ei se edelleenkään se uran aikainen koulutus on mikään hirveä hitti jääkiekkoilijoiden keskuudessa, vaikka sitä se on nostanut päätään, että totta kai niitä yleensä kiinnostaa se ihan joukkueen yleinen kokonaiskuva, että onko siellä mahdollisuus menestyä, minkälaista roolia siellä mahdollisesti olisi olla tarjolla tai miten ne näkee, että minkälaisen rooli he mahdollisesti pystyy ottaa siitä joukkueesta, että nehän on aina kuitenkin vähän ennakkospekulaatioita vaikka keskusteluissa tai sopimusneuvotteluissa, että mihin vaikka seura sen näkee ja mihin meidän niin kuin valmennus näkee hänen sijoittuvan, että ja loppuviimeinhän se sitten siinä sijoittuu siihen rooliin, minkä hän niin kuin ansaitsee, ja mutta kyllä ne aika pitkälti pyörii siinä urheilun ympärillä, mitä niin kuin pystytään tarjoamaan. Ja totta kai niin kuin Jyväskylän kaupunkina on semmoinen, että se ei ole missään nimessä semmoinen huonomaineinen kaupunki, että jos siinä nyt sitä opiskelusta jotakin hyötyä on nuorille pelaajille, niin on varmasti se, että niin kuin saman ikäluokan ihmisiä on kaupungissa. Joo, se on varmaan parin muodostuminen ja virkeä yöelämä, niin ainakin tämmöisiä positiivisia puolia. En tiedä, onko se enää nykypäivänä niin hitti se yöelämäkään, mutta eihän ne ihmisten tarpeen, nehän on jääkiekkoilijoita myös, että miettii, että missä on kiva olla ja missä elää ja missä niin kuin nauttii työstään. Niin. No mennäänpä sitten seuraavaan asiaan, jos ei edusta pelaajista, niin siinä vaiheessa, kun joukkueelle valitaan valmentaja, niin minkälainen osuus sulla on siinä? No siis valmentajan rekrytointihan on aika semmoinen työläs projekti, että Ja miten se menee, nyt kun avasit tolleen kommentin, niin kerro, että miten se tapahtuu? Se on mielenkiintoinen tietää, että miten rekrytoidaan valmentaja. No varmasti jokaisella on siihen omat tyylinsä ja tapansa, mutta siinä niin kuin, no totta kai pohditaan sitten, että no onko meillä ensinnäkin sitä tarvetta niin kuin miettiä valmentajan rekrytointia ja minkälainen valmentaja me haluttaisiin tähän hetkeen, minkälaisilla vahvuuksilla oleva valmentaja ja sitten tietysti kartoitetaan taas se saatavuus, että minkälaisia valmentajia mahdollisesti olisi markkinoilla tulevaisuudessa ja sen jälkeen kontaktoidaan valmentajia ja järjestetään niin sanottu haastattelutilaisuus ja riippuen sitten vähän siitä prosessista, että miten se menee, millä aikataululla, mutta selvitetään vähän miehen taustoja, siis ihan niin kuin hänen kanssaan työskennellyistä ihmisiltä tai pelaajilta, ja sitten itse haastattelussa niin sitten halutaan kuulla vähän, että minkälainen ihminen hän on ja miten hän niin kuin elää elämäänsä ja mistä hän on kiinnostunut ja minkälainen valmennusfilosofia, niin kuin, miten pelitaktiikoista ja miten hän niitä näkee ja ihan niin kuin ylipäätänsä kokonaisvaltaista näkemystä siitä urheilusta ja valmentamisesta ja ihmisenä olemisesta ja ne on aika sillä niin kuin suhteellisen pitkiä settejä, niin kuin koitetaan hahmottaa ne, se ihminen, se valmentaja niin hyvin kuin mahdollista, että tiedetään, että minkälainen tyyppi sieltä oikeasti tulee. Mikä se sun osuus siinä on? Mä hoidan kontaktoinnin ja haastattelut ja yhteenvedot, ja me sitten vähän eri kombinaatioilla sitten pohditaan sitä ratkaisua, että mikä seuralle olisi sitten se paras vaihtoehto. Eli sulla on vahva rooli myöskin tässä valmentajan valinnassa. Minkälainen konklaavi siellä on sitten sitä keskustelua käymässä, että siinä vaiheessa, että ketkä sen päätöksen siitä valmentajasta tekee, että onko se sitten, siinä on kaikki hallitukset mukana, toimitusjohtajat, sinä, että miten se? No siis totta kai me käydään mahdollisimman niin kuin avoin keskustelu siitä, minkälaisia ihmisiä me ollaan haastateltu, mitä sieltä nousee esille, ja käydään sitten niiden haastattelujen pohjalta tai kaikkien keskustelujen pohjalta sitten muistiinpanoja mietitään tai verrataan, mitä kukin on vastannut mihinkin ja minkälainen mielikuva meistä jokaisella on heistä, ja tehdään sitten siitä yhteenvetoa ja koitetaan niin kuin saada semmoinen hyvä yhteinen niin kuin näkemys siitä, että kuka se on se,
se paras vaihtoehto meille, että siinä nyt on seurajohto siinä keskustelussa mukana, koska kyllä niin kuin näkisin ainakin, että liigassa niin sen päävalmentajan pesti se on niin julkinen, niin kuin aina ollut, ja siinä on kuitenkin kova paine, niin sitä on vaikea sitä tehtävää suorittaa, ellei sulla ole niin kuin seuralta niin kuin vahvaa tukea, ja mun mielestä sitten siinä valinnassa niin se pitää olla myös osoitus seuralta, että hän on siinä hetkessä se valmentaja, semmoinen valmentaja, kenen me kaikki halutaan. Kyllä. Nyt kun teille tämän kauden aikana jossain vaiheessa tuli selväksi, että Ahvenjärvi, joka tänään julkaistiin, että ei jatka, ja valmennustiimi muutenkin, niin kuinka monta niin sanottua valmentajaehdokasta teillä oli tässä, ennen kuin te päätitte sitten tämän mahdollisen, en mainitse nimiä, mutta tulevan valmentajan, joka on tuossa Palokassa nähty? Nyt kaikkien aikojen kierto kysyy. Nyt oli semmoinen oikeasti, että... Onko tietoa, missä päin Palokkaa? Prisman siinä nurkilla. Jos oikeasti taas kierrepallo, niin se kiertäisi, niin kun lähtisi tästä näin kiertästä koko tavalla. Siis, mitäköhän mä nyt sanoisin, onhan siinä aina, niinku, kyllä niinku puhutaan kahden käden sormissa olevia ihmisiä, ketä niinku käydään läpi ja haastatellaan ja keskustellaan. Ja ei se, kyllä siinä niinku aina koitetaan löytää semmosia, tai haastatella kaikki ne ihmiset, ketä ajatellaan, että voisi olla mahdollista, koska sitten ollaan ainakin tehty ne työt silleen, että ei ole jäänyt mitään kiviä kääntämättä. Totta, eikä tarvitse jossitella sitten. Tämä kysymys lähti kato siitä liikkeelle, kun me foliohattupäissään tuolla mietittiin, olikohan jakso numero 2 vai 3, että mikäli tämmöinen tilanne tulee, että valmentajaa vaihdetaan, niin että ketä on tarjolla. Ja meillähän tietysti nousi siinä sitten aika vahvaksi tässä suosikki kaksikoksi, niin otetaan Summanen päävalmentajaksi ja Tamminen siihen kakkoseksi. Ja Jere Karalahti peluttaa pakkeeksi. Kävikö kumpikaan näistä? Ketä sä sanoit siinä? Summanen ja Tamminen. En myönnä eikä kiellä. Mites Karalahti peruuttaa pakkeja, oliko sillä niin sama vastaus? se oli joo, se pakki peruuttaa Karalahti. Mutta se olisi ainakin viihdyttävä kaksikko sille, että varmasti se olisi media-aikaa tässä. Media-näkyvyyttä saataisiin. Joo, se keskisuomalaisella ei varmaan sillä kävisi koneet punaisena, kun sillä olisi kirjoittanut, mitä on tapahtunut. Yöelämäkin vilkastui siinä savussa sitten. Nyt ei voi enää kommentoida mitään. Ei vaan, joo. Mitenkäs sitten, jos tämmöistä niin kun mietitään sitä, että kun valmentaja valmentaa, niin miten tämä jako, että jos me mietitään sitä, että peliin tulee, ottelulla tehdään kokoonpano, ja sä oot niin kuin, valitset pelaajia sua, niin vaikutatko sinä millään tavalla koskaan niin kuin joukkueen kokoonpanoon, mikä siihen se ottelu menee? No siis mä tietysti pelaajistahan me puhutaan valmentajien kanssa, me puhutaan mitä joukkue suorittaa, tai mitä niin kuin siellä niin kuin vaikka, mitä ylhäältä näkee katsomosta, ja minkälaisia huomioita sieltä tulee, ja niistä pelaajista keskustellaan, joukkueen tilasta keskustellaan ja sitten valmentaja tekee kokoonpano. Niin. Kyllä. Viimeinen valta on sitten valmentaja. No siis, mä en osaa käyttää palvelusivusto kokoonpanoa, niin joo. Se on kyllä sitten heidän hallussaan. Niin, että Finokkiin kirjoittaa, tai oldsmliiga.fi. Kyllä. Nyt kun tässä on rakennettu tätä uutta joukkuetta, tai siis sanotaan, että uudistuvaa joukkuetta niiden pelaajien osalta, joiden tontteja tarvii täyttää, niin kuinka pitkäjänteistä työtä nyt niin kuin haetaan? Onko ne 1+1, 1+2, 2+1 sopimuksia, mitä niin kuin tavoitellaan? No kyllä siinäkin sitten taas riippuu vähän siitä pelaajista ja pelaajiestä ja minkä profiilin pelaaja on. Että totta kai se itse haluaisi, että meillä on niin kuin monivuotisia sopimuksia, jotta se joukkue ehtii oikeasti kasvaa yhteen, ja siinä on niin kuin myös vaikuttavuutta sillä valmennuksella siihen ryhmään, että siihen saadaan, niin kuin, ettei se ole joka vuosi niin kuin tavallaan uusiudu se ryhmä. Ja kyllä niin kuin tulevalle kaudelle niin meillä on aika paljon niin kuin monivuotisia sopimuksia ja mä näen sen pelkästään hyvänä asiana, että semmoisia ollaan saatu, että saadaan nimenomaan sitä vakautta siihen pelaajistoon ja vakautta siihen seuran toimintaa. No joo, mä luulen, että fanit ottaa tämän lausunnon kyllä ilolla vastaan, koska tässä nyt tätä turbulenssia on parin vuoteen nähty ihan jo riittävästi, niin saataisiin semmoista niin kuin smoothimpaa menoa pari kautta eteenpäin. Sitä on nähnyt yksi toinenkin. Kyllä. Onko Heikillä tuossa kielen päällä? Mun pitää vielä sulatella tämä vastaan. Mulla ei oikein sille
periaatteessa mulla on tässä ollut ihan mielenkiintoista. Mä tässä kelailen, että mitä mulla on niin kuin vielä toisaalta sitten kysymättä. Tämä on hyvä, että sä tulit tänne näin silleen, ja nyt on saanut silleen niin kuin rauhassa keskustella näitä asioita halki, koska niin kuin se, mitä tuolta niin kuin katsomusta kuuluu ja mitä me saatiin siihen Harvia Hokikorrelle, missä ollaan, niin toive olisi siihen tulevalle kaudelle, niin enemmän voisi tehdä ulostuloa ja kertoa siihen niin kuin sille yleisölle, sieltä joku tulla kertoa näistä jutuista, mitä sille joukkueessa tapahtuu siinä rajoissa, missä pystyy kertomaan. Mm. Eli se, että informaatio, ihmiset janoo informaatiota, koska sitten ne, että vaikka on paskauutinen suomeksi sanottuna, niin sekin kertoo ulospäin, niin se on sitten kerrottu sinne. Se epätietoisuus on aina sitten sillä ihmisten kanssa, kun kuitenkin säkin julkisessa ammatissa, niin kuin Pomokin sanoi, niin semmoiset terveiset tässä niin kuin haluan sanoa, että periaatteessa mulla ei tämä ollut erittäin tyhjentävää kyllä keskustella tässä niin kuin kokonaisuudessaan näistä jutuista. No joo, sama. Itsellä on kyllä ollut tosi mielenkiintoinen keskustelu. Yksi semmoinen, mikä tuossa omassa listassa vielä on, niin tämä Hippas-hanke ja sen vaikutukset niin kuin tähän viimeiseen kahteen kauteen ja ehkä se parin seuraavaan kauteen, kun se on ollut tuommoista vatulointia, niin kuin se nyt on ollut, että välillä tulee uusi halli, välillä remontoidaan vanhaa, välillä ei tehdä sitäkään, rahoittajat vetäytyy, niin kuinka paljon se vielä sotkee tavallaan tätä teidän pakkaa sitten joukkueen osalta? No ei se ehkä ihan suoranaisesti vaikuta siihen urheilutoimintaan, totta kai se vaikuttaa siinä pitkän aikavälin suunnitelmassa, että onhan se ollut niin kuin jännä seurata, koska se on paljon niin kuin Riston pöydällä se asia. Ja totta kai se olisi, niin kuin, se olisi Jypille tärkeä, mutta ennen kaikkea mä näkisin, että se on niin kuin Jyväskylälle tärkeä. Että kyllä siinä niin kuin vähän henkilökohtaisena mielipiteenä, niin tässä on vähän semmoinen niin kuin demokratian irvikuva menossa. Että jos meillä nyt kuitenkin on kaupungin puolesta, niin on äänestetty useampaan otteeseen ja siellä on ollut äänestämässä ihmisiä, kenet kaupungin ihmiset on omilla äänillään sinne valinnut ja ne on nähnyt sen, että se on hyvä projekti ja se olisi hyvä aloittaa, niin kaupungissa on sitten kolme ihmistä, ketkä on sitä mieltä, että ei ole hyvä projekti ja kaiken lisäksi siinäkin porukassa on niin kuin ihmisiä, ketkä ovat vatuloimassa sitä, että nuo tilat on siinä kunnossa, missä ne on ja siitäkään ei kukaan uskalla sanoa mitään, että näkisi, että ehkä sen niiden valitusten sijaan niin kyseisten herrojen kannattaisi katsoa peiliin ja miettiä sitä, että mitä ne tekee tälle ihan yleensäkin tälle urheilutoiminnalle, ja enkä nyt puhu Jypistä ja Jypin liigakiekosta, mutta ihan ylipäätänsä niistä pienistä lapsista. Et meillä on kuitenkin tälläkin hetkellä niin monessa eri lajissa niin lapsia, ketkä ei pysty harrastamaan lajia tuolla niissä tiloissa, missä heidän pitäisi sitä harrastaa. Ja se on mun mielestä semmoinen karhunpalvelus kyllä tälle kaupungille ja kaikkien niiden eri lajien niin kuin nuorille harrastajille. Että mä en kyllä niin kuin urheilevien lasten isänä niin en pysty ymmärtämään semmoista toimintaa, mitä sen Hippos-projektin niin kuin ympärillä muutama ihmisen toimesta tällä hetkellä harrastaa. Kyllä. Allekirjoitan täysin tämän sun vastauksen. Tämä oli erittäin tyhjentävä. Mä luulen, että meillä on hyvä lopettaa tähän, kun ei ole vieläkään niitä nimiä yhtään heitetty pöytään. Ja tuossa ennen tätä nauhoituksen alkua, niin mehän taidettiin jo vähän niin kuin sopia. Ei nyt ihan kättä päälle lyöty, mutta että siinä vaiheessa, kun kun nimiä rupeaa tuolta niin sanotusti tipahtelemaan ja joukkueen runko alkaa olemaan tiedossa, niin sä isoon ääneen uhosit tulla uudestaan tänne. Sitten voidaan keskustella vähän, että mikä on johtanut tiettyjen pelaajien valintoihin ja miksi tämmöinen. Sovitaan niin. Hyvä. Hienoa. Mahtava. Tämä oli mahtava juttu. Kiitoksia Veke oikein paljon vierailusta. Kiitoksia. Ja kiitoksia Heikki. Kiitoksia Hoki-Jokinen. Kiitoksia Hoki-Jokinen. Kiitoksia Veke. Tämä oli mahtava, kun pääsit paikalle tänne näin, niin keskustelemaan näistä asioista. Tämä oli varmaan pisin haastattelu, mitä sä oot tässä Jyväskylässä koskaan antanut. Niinpä. Hyvin mahdollista. Ja kiitos meidän tekniikalle Albertti. Kyllä. Ihanaa, kun olit täällä. Varmistetaan tämä laatukin tuonne jälkipolville. Ja mä veikkaan, että tässä menee muutama päivä. Mä saadaan tuo leikattua kasaan ja ilmoitetaan kyllä sullekin sitten, jos pääset itsekin kuuntelemaan elämäsi ensimmäisen Hokikorner-podcast-jakson. Katsotaan, ei muuta. Lähdetään tästä kohti uusia seikkailuja. Kiitos vielä kerran. Kiitoksia. Lyödään kamera kiinni. Yes. Kyllä, hyvä. Mennään eteenpäin. Kiitos.